Seuraavaksi olisi vuorossa käsillä seisonta punnerus seinää vasten. Ja itse mä suosittelen tässä liikkeessä poikkeuksellisesti selkä seinää vasten alkuvaiheessa ja vasta sitten kasvot seinää vasten, toisin kuin suosittelisin käsillä seisontaa harjoiteltaessa. Ja syy siihen on se, että tässä todennäköisesti pystyy vähän enemmän keskittymään siihen, että se asento pysyy kunnossa. Ei tule niitä perusvirheitä, mitä usein tehdään seinää vasten käsillä seisota punneruksissa, eli päästetään kyynärpäät liikaa sivuille, rintakehä pullahtaa auki, jolloin siinä periaatteessa se tuki, mistä se pitäisi oikeasti tulla, myös lapaa tukevilta lihaksilta, ei pelkästään ainoastaan hartioista ja ojentaessa se voima, niin se tavallaan hajoaa siinä, jos se liike hajoaa tai asento hajoaa. Eli nyt ponnistetaan seinää vasten. Pidetään toinen jalka ilmassa niin sanotusti käsillä seisonta-asennossa, eli pyritään sillä suoralla jalalla hakemaan sitä aitoa kulmaa siihen seisontaan, ja toinen jalka on koukussa tukemassa sitä asentoa, tasapainottaa, ettei tarvitse tasapainoilla käsillä seisonnossa. Sopiva etäisyys, toinen jalka tukee, toinen jalka ilmassa, rintakehä sisällä, vatsalihakset tiukkana. Lähdetään tästä laskeutuun. Noin. Eli siinä käsillä seisota punnerus seinää vasten. Todella rankka liike. Riittää, että pystytään tekemään semmoista 3-6 toistoa, 3-5 sarjaa. Sillä me saadaan kehitettyä sitä voimaa, mitä se liike vaatii. Pidetään huolta, että se asento pysyy kasassa. Ja sitten kun se alkaa tuntua luontevalta tuolla liikeradalla, niin seuraava vaihe on sitten lähtee korottamaan käsiä, jolloin se liikerata kasvaa pikkuhiljaa. Ja vasta siinä vaiheessa, kun liike tehdään tältä syvyydeltä, niin voidaan oikeasti puhua käsillä seisota punnerruksesta täydellä liikeradalla. Ja pienillä korotuksilla lähdetään testaamaan sitä, mistä syvyydessä saadaan vielä ilman, että se asento hajoaa, tehtyä se käsillä seisota punnerus. Sitten vaan jatketaan.